Jarkko. Moi moi. Mitäs puukonveljeksestä se toinen osapuoli? Se kyllä kova jätkä täytyy sanoa kyllä. Tällä on hyvä meininki oli viimeisellä spinnasin perhana. Okei. Okay. Tuli pakin päälle. Eli siihen meni se kolmas sija. Varmaan kolmas sija. Vähän nuotin kanssa hässäkkä olit sä viimeisellä alkuun päässä. Ja joo. Vähän hötkyili siinä, niin tulikin vähän eteen. Niin hukkui vähän paikat siihen. Kyllä. Mut ei tämä nyt tiedä, että tarvittaa niitä. Onko kolmas vai neljäs. Muuta oli ihan hyvää päivää. Että oli ihan kilva ajoa. Niin. Ja minä on aina kivaa hommaa. Ja varsinkin tuolla, kun kärkeä vielä ehti tälläkin autolla. Niin, ihan mukava nähdä. Sitä on moni tuolla ihmetellyt Twitterissä ja somessa muutenkin, että miten Jarkko tällä vielä ehtii, niin mä oon todennut, että se minkä tuota autossa häviää, niin käsillä voittaa, niin sanotusti. Joo, en tiedä. Ihan hyvin tuolta silleen meni. Oli siellä virheitä kyllä, että kyllä musta niinku pitäis virheet pois ja parantaa, mutta ainahan niitä vähän tulee sitten yrittää. Tauko on ollut kuitenkin tuosta Pohjanmaalla viimeksi ajoin. Lähes vuosi, no ei ihan vuotta, mutta 9 kuukautta noin äkkiä lastuna. Niin en ole metriäkään nuotista ajanut ennen kuin tänne tuli sitten. Kyllä. No ihan, ei mitään, mukavaa oli. Mitäs jatko tästä, koska me nähdään tuntuta vaikka niin kuin R2 ratissa, Skoda esimerkiksi vaikka. En tiedä, kyllä. En tota itsellä oikein budjettia, että se siinä on vähän nyt rajoittaa. Niin kyllähän sitä mukavaa olisi kokeilla vielä jollain. Mutta kun täälläkin näköjään ehtii, niin mitäs näillä Joensuun? Katsotaan, innostuuko tästä miten. Tai aina sitä innostuu. Se on aina hieno ralli sekin ja hienot tiet sielläkin luvassa. Niin hyvä kisamakki olisi sielläkin. Se voisi olla ihan hyvä vielä käydä katsoa. Toivotaan näin. Loistavaa. Kiitos paljon. Kiitos.